ylös. Takapuoli lähellä lattia, jalat sinne mahdollisimman pitkälle. Ja 5 kappaletta. Lantio ruttaatte ylös. Samalla lähtee sieltä ylös niin sille, että se lantio ei putoa. Vaan lantio ylös ja samalla jalat koukkuun. Pysäytä. Istuen kierto ja sitten painaa ja sitten laskette 1, 2, 3, 4, 5 ylös. Sama suuntaan nyt 3. Istu vaan jalkojen päälle. Ja lasku siellä 1, 2, 3, 4, 5. Ja nimenomaan kyykky, se ylävartalo ei siis niinku painu eteenpäin vaan jalka menee kyykkyyn. Toinen jalka pysyy koko ajan ilmassa. Haastakaa itteeni tässä, menette niin alas kun uskallatte mennä, että pääsette sieltä vielä ylös. Polvi tiukkana. Eli tosta noin hyvässä tasapainossa. Tuki alkaa pikkasen koukussa. Pysäytys ja sitten ylös. 2 sekuntia siellä alhaalla. Pysäytys. 2 sekuntia. Jännitätte vastapäistä pakaraa, eli jos vasen jalka on maassa, niin jännitätte oikeat pakaraa. Polvi tiukkana, tää on sama tasapainoliike. Polvi tiukkana, että se tukijalan polvi ei heilu puolelle toiselle. Hyvä muistisääntö siihen etujalalle on, se on suorana, mutta se ei ole lukossa. Miettikää, että suorana jalka, mutta ei lukossa. Vie vähän sitä alempaa jalkaa taaksepäin. Näin. Suoraksi Juha jalka. Tulee tonne lonkan koukista ja... Tukijalka pysyy koko ajan suoraan lukossa polvesta. Pete suoraksi vaan koko vartalo, nojat taaksepäin. Ale, polvi suoraksi. Nyt pysäytätte sinne ylös. 1, 2 ja sitten sen jälkeen alas. 10 per polvi. 10 per jalka.
Se ei ole kovin pitkä se liike. Kun se ei siitä vaakatasosta hirveästi ylöspäin nouse, vähän se nousee.